Tässä on Pellon Modelle Pro, aivan uusi täyttömyötä. Kokoja on 3, 10 metrinen, 7,5 metrinen ja tässä on pieni, 25 metrin. Uusinta täällä sisällä ja pöydässä on tämä kuljetusrakenne. Tämä perustuu rullaketjuun, missä ei ole varsinaista liukupiikkaa, vaan tämä tosiaan kulkee pyörivien rullien päällä. Eli tässä on samanlaiset ketjut kuin esimerkiksi moottoripyörässä tai polkupyörässä. Ja ketjupyörät itse puhdistuvat. Ja sitten tämä täyttöpyörän rakenne, tämä kylkilevy, on tämän ketjulinjan sisäpuolella, jolloin se tekee sen, että tämä ketju itsessään sulkee tuon kanavan tuonne ketjutilaan, missä tuo ketju kulkee. Eli tuo ketju on koko ajan käytännössä rehusta vapaa, se saa toimia tuolla sivulaidan ulkopuolella vapaasti. Tämä pöytä on täynnä rehua, niin rehu ei varsinaisesti vastaa näihin metallirakenteisiin eikä tuohon ketjurakenteeseen, vaan tämä kola kulkee näiden kierrätysmuotoista valmistettujen liukujen päällä. Eli tämä metallirakenne, mikä tässä tämä pöydän runkorakenne, niin se ei ole tekemisissä varsinaisesti rehun kanssa, vaan nämä paneerit sen hoitaa ja sitten tuo sinkitty. Mutta liput on polvien päällä. Tätä takaa katsottuna ketju on, koko ketjumekaniikka on tässä tilassa. Ja rehu on käytännössä tällä puolella tätä tilaa. Eli ketju on tosiaan rehusta vapaa ja kuvoilla siinä. Täällä on itse keskittävät laakerit. Tämä voimasiirron toiminta on todella kevyt. Ja avainliikku. Asennus helpottamiseksi taitetaan siirtopyörillä ja ylös saa myös trukkipiikin paikan lastauksen helpottamiseksi. Uuden täyttöpyörän jaloissa on runsaasti vaihtoehtoja korkeudelle ja sitten nousukulmalle ja voi taas hankus tuki myös niin sääntyy.